Ai. Liikennesolmu ja Viitasaari. Tervetuloa arvoisat viitasaarelaiset tänne. Tervetuloa Liikennesolmun katselijat seuraamaan meidän ohjelmaamme täältä Viitasaarelta. Moni televisiokatselija ehkä ajattelee Viitasaari. Hän muistaa kesälomamatkojaan, että Viitasaari on jossakin ollut siellä matkan varrella. Ja missä Viitasaari on ja minkälainen Viitasaari on, kysytään heti sitä Viitasaaren kunnanjohtajalta Asko Liimataisella. Saanko mä pyytää? Tervetuloa. Te, kunnanjohtaja Liimatainen, te olette tullut tänne Viitasaarelle mistä päin? No, olen tullut Viitasaarelta. Syntynyt oikein täällä? Kyllä. Mutta te teitte jonkun mutkan tuolla ylhäällä joku Kyllä. kerta. Enontekijöllä, tuolla Hetassa. Olitte kunnanjohtaja? Kyllä. Ja sitten tulitte tänne? Kyllä. Nyt te olette järjestänyt meille hienon tämmöisen osoitekartan Viitasaaren keskustaajamasta. Ja arvoisat televisiokatselijat, tässä kulkee nyt se Eurooppa 4, joka menee täältä Viitasaaren sivuitse näin. Ja tämä on nyt se tie, mitä te olette kesälomamatkan aikana ajaneet ja kulkeneet. Ja nyt me kysyisimme kunnanjohtaja Liimatainen, onko Viitasaari kasvanut Eurooppa 4 kylkeen vai Eurooppa 4 Viitasaaren kylkeen? Sekä että. Me olemme kasvaneet molemmat hyvässä yhteistyössä. Nelostie on kyllä hyvin paljon kehittänyt Viitasaarta ja me toivomme, että Nelostie kehittyisi Viitasaaren mukana. Millä tavalla te liikenteellisesti pärjäätte tämän Nelostien kanssa? Tässähän on valtava liikenne vuosittain. Tässä liikkuu noin 1,5 miljoonaa ajoneuvoa vuosittain. 1,5 miljoonaa ajoneuvoa Kyllä, ohi Viitasaaren. Kyllä. Ja me tietysti toivomme, että mahdollisimman moni pysähtyisi täällä Viitasaarella, mutta meillä on tiettyjä ongelmia Viitasaarella Nelostiestä ja se on tämä Kirkonkylän sisäinen liikenne. Me joudumme käyttämään siinä myös Nelostietä ja siinä tulee todella vaaratilanteita joskus. Toisin sanoen, te tarvitsisitte tänne Viitasaaren sisään oman sisäisen kehätien. Kyllä. Täällä oli joku sellainen pieni silta, meni vanha silta, onko se täällä vai? Kyllä, se on kääntösilta ja aikaisemmin tässä Nelostien penkan kohdalla oli kivisilta ja se on vahinko, että se on purettu pois, nimittäin sillä olisi ratkaistu nyt tämä sisäinen liikenne erittäin hyvin. Toisin sanoen matkailijoiden täytyy varautua siihen, että viitasaarilaisten sisäinen liikenne joutuu tulemaan tänne vilkkaasti liikennöidyn valtatie 4 ja käyttämään tätä ja poistumaan täältä milloin mistäkin risteyksistä. Kyllä, pitää paikkansa. Kunnanjohtaja Liimatainen, oli erikoislaatuista seurata se, että vain Viitasaaren kohdalla 2 kohtaan on kääntyvälle liikenteelle, eli sille liikenteelle, mikä poistuu Nelostieltä vasemmalle tänne Viitasaarelle. Vain näissä parissa kohtaan on levennysristeyksessä niin, että kääntyvästä liikenteestä huolimatta suoraan menevä liikenne voi jatkuu. Joo, me teimme yhteistyössä TVL:n kanssa suunnitelman tästä Nelostien liikenteen hoidosta ja liittymistä ja siinä yhteydessä me sovimme näistä asioista ja ne on toteutettu aika kivasti nyt täällä. No, tuletteko te toimeen näiden risteysten kanssa, missä tämä vilkas ohikulkuliikenne kulkee? Kyllä me tulemme kohtuullisesti, mutta sinne tulee myöskin tulevaisuudessa Nelostien alituksia, jotka vielä poistavat ongelmakysymyksiä. Te siirrytte eri tasoihin? Kyllä. Kunnanjohtaja Liimatainen, täällä kun me ajelimme täällä kunnan keskustassa, niin tämä näytti todella hienolta tämä keskusta. Ja mikä erikoislaatuisinta, en tiedä onko liikennelautakunnan puheenjohtaja paikalla, mutta jos on, niin menköön onnittelut hänelle. Viitasaarella on erinomaisesti toteutettu osoiteviittojen käyttö. Näiden mustapohjaisten tieviittojen käyttö, missä sanotaan kunnantalolle ja keskuskoululle, urheilukentälle, terveyskeskukseen. Tämä on poikkeuksellisen hienosti opastettu täällä näillä osoiteviitoilla, että kaikkien muidenkin kuntien johtajat, kun te käytte täällä, niin poikekkaa Viitasaarelle katsomaan ainakin se. Ja muutenkin Viitasaari näyttää hienolta, ja kun me tulimme tänne ja kunnanjohtaja oli kutsunut meidät kunnantalolle, niin kyllä kunnantalo oli todella hieno. Se oli todella hieno. Me ensinnä kuviteltiin, tultiinko me Finlandia-talolle. Oli niin hieno ja sen takia mä rohkenen kysyä kunnanjohtaja Liimatainen teiltä, että oletteko te myöskin sillä listalla, jotka nyt vuodenvaihteessa anovat itselleen kaupunkia? No emme ole kyllä, emme ole tehneet päätöstä mistään kaupungiksi anomisesta, vaan toistaiseksi ainakin pysymme maalaiskuntana. Haluamme olla hyvin toimeen tuleva maalaiskunta ennen kuin köyhä kaupunki.
Kunnantalo on joka tapauksessa niin hieno, että mä luulen, että monella näillä, jotka nyt ovat listalla, niin ei todella ole niin hienoa kunnantaloa kuin on Viitasella. Sen takia, että te voisitte hyvin pistää vaikka postikorttiin kunnantalon kuva ja lähettää sen sisäministeri Raatikalle ja sanoa, että täälläkin olisi tämmöisiä. No hän tulee tänne viikon päästä kyllä. Vihkimään taloon. Kyllä, hyvä. Se on totta. Kiitoksia teille käynnistä. Kiitoksia. Ja muistaksi tämä. Sitten me joudumme ottamaan täältä seuraavan yleisökilpailun, mikä meillä on. Lähetetty katsojille. Ja me olemme saaneet tänne vieraaksemme edellisen yleisökilpailun vastauksien lähettäjiä. Saanko pyytää rouva teidät tänne ja herran siitä edestä mukaanne. Tervetuloa rouva. Saanko vielä rouvan nimen, kun mä en muista? Anna-Liisa Vähänittö. Anna-Liisa Vähänittö, mistä päin te tulit? Suolahdesta. Suolahdesta, täältä Keski-Suomesta. Te olette Murtomäki. Jyväskylän miehiä. Nyt meillä oli yleisölle vastattavana kysymys, joka koski tällaista tilannetta. Te ette tähän vastannut. Te ette nähnyt viime ohjelmaa. Ei. Naapurit sanoivat, että kutsu oli käynyt. Niin. Täältä tuli auto, semmoinen sininen auto, V, ja sillä oli tarkoitus kääntyä tästä vasemmalle. Ja täältä tuli punainen auto A, ja ne ajoi tuossa kovan kolarin. Nyt me kysymme yleisöltä, että mikä tässä ratkaisee syyllisyyden ja kuka olisi syypä? Mitäs rouva sanoo? Rouvahan autoilee itse ja. Kyllä. Kumpi ajoi, kun tulitte tänne? No mies. Meillä on semmoinen... Hän ei ole tämä mies. Ei. Oma mies on tuolla Joo. ja kahtoo tiukasti, kuinka tässä käy. Mies ajaa aina toisen Matti ja minä ajan. Ai, teillä on hieno työjako. Rouva ajoi mies ajoi tullessa, Ja minä ajan. minä ajan täältä mennessä. Siinä on hieno juttu. Se on muuten hyvä, jos on tämmöinen vaimo. Se on hyvä, jos on tämmöinen vaimo. Sen takia, että sitä ei koskaan tiedä, mitä matkalla sattuu. Ja on etukäteen sovittu, mies sanoo aina, että aja sä sitten takaisin tullessa. Jos tulee näitä, niin ei. Vaikka. Ei koskaan. No niin, mennään tähän itse tapaukseen. Oli tämmöinen, mitä te sanoisitte tämmöistä tapauksesta? Tämä kääntyi tämä B, ja B tuli kyllä oikealta. Ja tuossa ton kolari. Mitä te sanoisitte? Olisi pitänyt kiertää täältä kauempaan näin. Aha. Kysytään, mitä sanoo Murtomäki. Kyllähän tämä sikäli on sellainen tilanne, että jos ajatellaan tätä liikennettä, risteyksiä, joissa pitäisi olla tämä risteyksen keskipiste, ja ennenhän oli niin määräys, että se pitää ehdottomasti kiertää sieltä ympäri. Tuomista. Niin. Mutta koska siinä ei ole koroketta, niin se jossakin tilanteissa nykyään antaa sen mahdollisuuden, että se voidaan jättää myöskin oikealle, mutta tässä, koska oli auto tulossa täältä vasemmalta, niin hänen olisi täytynyt tulla varovasti tuohon risteykseen. Ja kun siinä ei ole mainittu, ei ole kärkikolmiota eikä mitään, onko tuo etuajo oikeutettu tie vai mikä, niin Ei tämä ollut on mitään. sikäli vähän sellainen tulkinnanvarainen juttu. Katsotaan, helpottaisiko tämä. Tässä on risteävän ajoradan jatke, ja tässä on risteävän ajoradan jatke. Ja nyt on kysymys risteyksestä, missä ei ollenkaan suojateitä. Ja nyt täällä on tämän ajoradan keskiviiva, ja täällä on tämän ajoradan keskiviiva, ja tässä kulkee tämän ajoradan keskiviiva. No nyt tässä täytyy sanoa, kun tilanne muuttuu tollaiseksi, tässä A-auto on vähän niin kuin väärällä kaistalla, jos se on niin kuin Sanotaan, että se on vastaantuleva. ihan omalla puolellaan kyllä. Mutta tässä on nyt ideana ollut se, että tämä piste on se, mikä täytyy kiertää, tämä piste on se, mikä täytyy kiertää, ja tämä piste on se, mikä täytyy kiertää. Ja nyt kun A kääntyi, niin kuin rouva totesi, A kääntyi täältä ja oikasi näin. Siinä tuli se virhe. Tai kun B tuli täältä ja kääntyi ja oikasi tämän pisteen väärältä puolelta. Se oli se, mikä hovioikeudessa teki B:stä yksin syypään. B:hän tuli tavallaan täällä väärää vastaan tulevalle liikenteelle tarkoitettua puolta vastaan tässä tilanteessa. Eikä ratkaistu nyt sen perusteella, että B:tä oikealta tulevana olisi täytynyt väistää, vaan koska B teki käännöksen yhteydessä tämmöisen virheen, niin B katsottiin yksin syypääksi. Että ne on nämä pisteet käännöksiä tehtäessä. Kun täältä tullaan ja lähdetään käännöstä suorittamaan, niin käännös täytyy suorittaa tämän pisteen viereen. Eikö se ole? Joo, kyllä tilanne näin on, ja kun tässä on tosiaan tämä risteys, mikä nyt on, että minä tarkoitin sellaista
sellaista kohtaa, missä on risteävät kadut ja vastaan tulevaa liikennettä, molemmat kääntyy vasemmalle, niin siinä tapauksessa voi sen keskipisteen jättää oikealle. Mutta tämä tilanne on luonnollisesti näin, niin kuin sanotte, että tässä on tämä piste kierrettävä. Ja nyt autoilijat monta kertaa te vähän tuskailette, kun tänne on tehty liikennekorokkeita tai tämmöisiä liikenteen sulkualueita tänne näin. Ja kyllä kadun rakentaja on ne nimenomaan tänne tehnyt sitä varten, että tulisi selväksi nämä pisteet, mitkä on kierroksia, missä on käännökset tehtävä. Ne on monta kertaa tehty juuri näin. Mutta pitkä liikenne, rekkaliikenne on niin tuskissaan, kun ne ei tahdo millään saada tehtyä näitä käännöksiä pitkällä ajoneuvolla. Ne tuskailee näiden kanssa. Ja sen takia ne on nyt monessa paikassa muutettu, että ne ei ole korokkeita, vaan on tämmöisiä zebraviivoitettuja sulkualueita. Ollaanko yksimielisiä siitä, että hyväksytään tuo hovioikeuden ratkaisu ja P tuomitaan? Eiks niin? Ja sitten kyllä näin on. Katsotaan, mitä me olemme saaneet arpaonnena. Täällä on Väinö Jaakkola Piikkiöstä. On vastannut tähän asiaan. Sitten on tämmöinen herttainen kortti tullut ja tänne on pistetty 10 vuotta. Ja veli-Matti Anttila Perttelistä. 10-vuotias veli-Matti Anttila Perttelistä on ottanut osaa ja Onnetar on nostanut hänen korttinsa tänne. Ja toinen on Väinö Jaakkola. Väinö Jaakkolan iästä nyt ei oikein uskalla mennä sanomaan. Käsiala on niin hyvän näköistä ja säännöllistä, mutta ei ainakaan nyt ole 10-vuotias. Joka tapauksessa me kutsumme Väinö Jaakkolan ja veli-Matti Anttilan Saloon. 4. päivä joulukuuta, se on keskiviikkopäivä, me nauhoitamme seuraavan liikennesolmuohjelman Salossa. Me toivomme, että Väinö Jaakkola ja veli-Matti Anttila Perttelistä pääsee tulemaan ja veli-Matti Anttila ottakoon äidin tai isän mukaan, koska miehellä on vasta ikää 10 vuotta, mutta meininkit on hyvä. Ja muistoksi käynnistä. Kirjanen, kiitoksia paljon. Hetkinen. Nyt mä annan vielä seuraavan yleisökilpailukysymyksen. Kun Murtomäki meni pois, niin mä voisin nyt antaa, koska Murtomäki lähestyy hyvin paljon tätä meidän seuraavaa tapausta. Ja kuinka sattuukaan, tämä on sattunut Salossa, jossa me seuraavan nauhoituksen teemme. Ja kävi niin, että täältä Kärilauvan kolmion takaa katua pitkin, mikä on yksisuuntainen. Täältä saa siis kääntyä ihan tästä ajoradan vasemmasta reunasta. Oli tulossa punainen auto, lähti tekemään käännöstä näin, ja vastakkaiselta suunnalta. Niin ikään Kärilauvan kolmion takaa tuli ajoneuvo, joka oli kääntymässä ajosuunnassaan vasemmalle. Tämä on justiin se tapaus, mitä te ajattelitte, eikö niin? Ja kävi näin, että tässä käännöstä suorittaessaan punainen auto ja tämä B-auto ajoivat tuossa kovan kolarin. Salossa. Ja nyt me kysymme yleisöltä, että kuka yleisön mielestä on tällaisessa kolarissa syypää? Molemmat tulee Kärilauvan kolmion takaa. Molemmat ovat kääntymässä ajosuunnassaan vasemmalle. Punainen auto sekä keltainen auto. Ja kolari tapahtuu tuossa. Kuka on tehnyt virheen? Kenet te tuomitsette? Ei saa sanoa vielä. Kun Salossa tämä ratkaistaan vastaan. Saloon mennessä täytyy lähettää ne vastauskirjeet, eikä saa nyt kuiskia, ettei kukaan saa selville, mikä juju tässä on. Sä tiedät sen jo. Mutta nyt sitä ei voi ratkaista. Kärilauvan kolmion takaa tulivat molemmat. Molemmat kääntyivät ajosuunnassaan vasemmalle. Ja kolari tapahtui tuossa. Ja tämä punainen oli oikeutettu kääntyyn tästä ajoradan vasemmasta reunasta, koska tämä katu oli yksisuuntainen. Ja kolari on tuossa. Ja siellä Salossa me taas saamme kuulla sitten, mikä on ratkaisu. Mutta sitä ennen me saamme kuulla meidän orkesteria. Kaitsu, ole hyvä.
Liikennesolmulla on tänä iltana suuri kunnia saada esitellä vieraansa Keski-Suomen läänin maaherran Kalevi Kivistö. Saanko mä pyytää? Herra maaherra, miltä tuntui tämä Pentti Lasasen äskeinen esitys? Se oli aivan mainio, aivan mainio. Kerta kaikkiaan nätti melodia. Niin kuin 50-luvun parasta letkeää menoa. Maaherra Kivistö, me olemme otsikoineet tämän teidän vierailunne täällä Liikennesolmussa sellaisella työnimellä, että onko maaherra myöskin liikenneherra läänissään. Me olemme nyt tänne merkinneet teidän lääninne rajat täällä Keski-Suomessa ja nyt meitä kiinnostaisi tietää, että onko maaherra todella liikenteen herra myöskin omalla alueella? No sellaiset liikenneongelmat, joihin nuo nelostien rakennekysymykset esimerkiksi liittyy, niin nehän kuuluu TVL:n piirille, eivätkä lääninhallitukselle. Mutta lääninhallituksen yhteydessä toimii esimerkiksi liikenneturvallisuusasian neuvottelukunta, jota maaherra johtaa. Ketä siihen kuuluu? Siinä on lähinnä liikenteestä kiinnostuneita ja liikenteen kanssa eri tavalla tekemisissä olevia ihmisiä läänin eri puolelta. On liikennettä ammatikseen harjoittavia ja liikennettä tutkivia ihmisiä ja valistuneita kansalaisia ja muuta. Oletteko maaherra tyytyväinen Keski-Suomen läänin liikenneturvallisuustoimikunnan työskentelyyn? Kyllä se minusta on hyvin asiantunteva lautakunta. Se on järjestänyt lähinnä kuntien välillä joskus ystävällismielisiä kilpailuja ja joskus muita kampanjoita, joilla kuntataajamissa varsinkin on pyritty liikenneturvallisuutta tehostamaan ja minusta siinä on tullut tuloksia. Herra maaherra, te äsken mainitsitte, että siellä on myöskin ammattiliikenteen edustajia ja nyt me tulemme tähän pääkysymykseen, minkä takia me olemme halunneet tänne teitä vaivata. Sillä te lääninhallituksessa maaherrana te myönnätte tilausliikenneluvat, jotka ovat voimassa täällä Keski-Suomen läänissä. Ja nyt tätä muutettiin, tätä asetusta, sillä tavalla, että maaherra Kivistön tai Keski-Suomen läänin hallituksen myöntämällä tilausliikenneluvalla autoileva kuorma-autoilija saa ajaa tänne naapuriläänin puolelle ja hakea kuormaa myöskin sieltä. Siis aluetta vähän laajennettiin naapurilääneihin, mutta vaan rajanaapurilääniin. Ja nyt mä kysyisin maaherra Kivistö, että jos teillä on esimerkiksi täällä läänissänne jotain teollisuutta, joka välttämättä tarvitsisi kuljetuksia suhteellisen säännöllisesti esimerkiksi Mäntyluotoon, Kotkaan, Turun satamaan ja niin poispäin. Niin millä tavalla tämmöinen keskisuomalainen autoilija voi tätä keskisuomalaista teollisuuden kuljetustarvetta tyydyttää? No jos tuollainen kuljetus on niin laajaa tällä autoilijalla, että se käsittää yli 30% hänen liikenteestään, niin lääninhallitus ei voi häntä auttaa. Meidän pitää nykyisen lainsäädännön mukaan siirtää hänen anomuksensa liikenneministeriölle, joka sitten Helsingissä asuvalla viisaudella sen käsittelee ja ratkaisee, ja jos lupa tulee, niin silloin se liikenteen harjoittaminen on mahdollista, muutoin ei. Eikö se ole erikoislaatuista, että lääninhallitus vastaa lääninsä liikennetarpeen tyydyttämisestä? Te olette se, mikä täällä sen tunnette ja tiedätte. Ja nyt on kumminkin se tilanne, että sanotaan, että Viitasaarella kunnanjohtaja sanoo, että täällä on esimerkiksi kenkäteollisuutta tai jotain muuta vastaavaa. Nyt jos tämmöinen viitasaarelainen kenkätehdas sitten haluaisi lähettää esimerkiksi Kotkasta laivattavaksi tuotteitaan, ja se kutsuu viitasaarelaisen kuorma-autoilijan viemään kuormaa, niin kun hän lähtee täältä Viitasaarelta, hän tulee Keski-Suomen läänissä, se on ihan laillista hommaa. Sitten hän tulee täällä Mikkelin läänin puolelle. Sekin on vielä laillista hommaa, tänne asti hän saa tulla. Mutta kun hän tulee tänne Kymen läänin rajalle, siihen maaherra Kivistön myöntämä lupa loppuu. Kyllä, silloin pitää vaihtaa autoa ja kuormata uudestaan. Ajatelkaa minkälaista säännöstä. Tässä täytyisi vaihtaa kymenlääniläiseen kuorma-autoon se kuorma ja viedä se täältä Kotkaan. No eihän tästä tule. Joo, kyllä on aivan selvää, että tällaisessa läänissä kuin Keski-Suomen lääni, jossa teollisuus on hyvin paljon vientiteollisuutta, kuljetustarve on paljolta, suuntautuu satamiin tai esimerkiksi täältä Viitasaarelta kenkätehtaasta Neuvostoliiton puolelle. Ja on tietysti selvää, että läänin kannalta on tärkeää, että läänin kuljetuskalustolla voidaan tavara kuljettaa. Ja kyllä minä uskon, että tässä läänissä tuo kuljetustarve paljon paremmin tunnetaan kuin Helsingissä. En minä näkisi mitään estettä sille, etteikö lääni voisi tässä suhteessa tehdä päätökset ja olkoon ministeriö sitten vaikka valitusviranomainen, jos ei päätös tyydytä. Kyllä meillä on kaikki mahdollisuudet nykyisen tietotekniikan aikakaudella saada
tiedot valtakunnan liikenneoloista niin hyvinä, että ei sillä varmasti valtakunnallisia liikenneolosuhteita sekaisin pistettäisi. Kun se on sillä tavalla vielä, että komisario Kinnunen, eikö se ole niin, että jos sitten tämmöisiä poikkeamia tulee, niin poliisi ei voi mitään muuta kuin ilmoituksen perusteella lähteä tutkimaan ja hutkimaan ja juttu menee oikeuteen ja syytteet tulee, jos on tapahtunut tämmöistä luvatonta liikennealueen rajan ylittämistä. Saanko pyytää komissario tänne näin, niin katsotaan. Nyt kun meillä oli tämmöinen maaherran kanssa tämmöinen esimerkki tässä menossa, niin tuleeko tämmöisistä ilmoituksia teille, että tapahtuu ylityksiä ja te joudutte niitä tutkimaan? No kyllä niitä loppujen lopuksi hyvin vähän tulee, että vaikka tämän ongelman noin tiedostaa, niin olettaisi asiasta enemmänkin niitä tulevan. Täällä vielä maaherra, nyt kun saatiin poliisimies paikalle, niin mä mielelläni kysyisin tästä, kun maaherra sanoi, että te ette paljon voi vaikuttaa tähän valtatie 4 liikennejärjestelyihin, niin tämä on aika hankala tämä valtatie 4, kun kääntyvä liikenne melkein aina tukkii näissä risteyksissä suoraan menevän liikenteen. Oletteko te huomannut semmoisen? No kyllä meillä on tätä ollut ja otetaan nyt tässä muutama vuosi taaksepäin, niin tilanne oli vielä huomattavasti huonompikin. Mutta nyt nämä 2-3 levennyskaistaa, mitä me olemme saaneet, niin no just Viitasaaren kohdalla. kyllä ovat helpottaneet meidän tilannettamme. Mutta kun tullaan täältä Jyväskylästä päin, niin Viitasaarelle, niin vasta Viitasaaren kohdalla alkaa olla näitä levennyskaistoja. Kaikki muut risteykset, joita siellä paljon on ja kääntymistä vasemmalle, niin kaikki muut ovat niin kapeissa kohdissa, että millään takaa tuleva ei voi ohittaa oikealta. Ja siitä on sitten seurauksena se, että sitten rytisee helposti. Totta, ja meillä on kyllä muutamia aika pahojakin tämmöisiä liikenneonnettomuuksia ollut. No nyt kun liikenneturvallisuustoimikunta kiinnittää maaherra tämmöisiin paikkoihin huomiota, niin meneekö se TVH:ssa läpitte? Kiitoksia. Meneekö se TVH:ssa läpitte se teidän? Kyllä mulla sellainen käsitys on, että TVH:ssa aika hyvin tiedostetaan nämä nelostien ongelmat ihan koko pituudeltaan niitä. Ne alkaa ihan tuolta läänin etelärajalta asti ja kyllä uskon, että parannusta tulee, mutta myllyt jauhaa vähän turhan hitaasti. Te olette olleet paljon valtakunnan politiikassa mukana ja tiedätte, että rahasta on yleensä kaikki kiinni. Ja nyt viikko pari sitten oli päivälehdissä, valtakunnassa päivälehdessä teidän 2 siltaongelmaanne. Ja miten niiden siltojen kanssa nyt käy sitten? Tuleeko painorajoituksia? No siltoja on nyt vahvistettu. Ne ovat toinen. Hännilänsalmi ja Mämmensalmi tuolla Äänekoskella. Ne ovat toinen esimerkki siitä, osoitus siitä, että nelostie on rakennettu aikakautena, jolloin liikenneolosuhteet oli vähän toisenlaiset ja nyt tarvittaisiin järeämmät sillat ja leveämpi tie. Nyt ne sillat ovat liikennöitävässä kunnossa, mutta ne on korjattu. Ja kysymys on sitten siitä, kauanko näillä korjauksilla pärjätään. Toivottavasti kauan. Maaherra, te paljon ajatte myöskin Jyväskylä-Helsinki väliä. Eräs semmoinen oleellinen ero esimerkiksi Helsinki-Turku, tämän valtatie 1 ja valtatie 4 välillä on se, että valtatie 4 kokonaan puuttuvat ryömimiskaistat. Ja täällä on tavattoman pitkiä ylämäkiä, pitkiä nousuja. Ja liikenne todella tukkiutuu ja pysähtyy siihen, kun raskas liikenne menee sitä menoaan, kun se menee, ja mitään mahdollisuuksia ei ole suorittaa sitä, että raskas liikenne siirtyisi tämmöiselle ryömimiskaistalle. Ja kuitenkin se on loppujen lopuksi suhteellisen halpa ratkaisu ilmeisesti parantaa, niin kuin sitä on parannettu täällä valtatie 1:lläkin. Siinä on 2 semmoista ihan selvää eroa. Mutta maaherra Kivistö, mä vielä haluaisin kysyä teiltä tästä ammattiliikenteestä, koska se on niin ongelmallista, kun toi automies ottaa kuitenkin sen riskin, että se lähtee täältä ajamaan sitä, kun keikkaa tulee. Ja sitten kun tulee näitä paloja ja poliisi polttaa, niin se sakko ei ole vielä niin kovin mahdoton, mutta se laiton hyöty, mikä menee valtiolle, se saattaa olla 100 000 markkoja. Ja nyt mä kysyisin maaherra Kivistö, että kun nämä ammattiliikennettä koskevat säännökset on nyt annettu asetustasolla, ja silloin 70-luvun alussa oli suunnitelmia, että ne nostettaisiin lain tasoisiksi. Miltä teistä tuntuisi? Olisiko
niin suuresta intressistä kysymys, että se vaatisi oman nimenomaan eduskunnassa säädetyn lainsäädännön tämä ammattiliikenteen harjoittaminen Suomessa? Kyllä, minusta tuntuu, että se olisi kovasti hyvä, että tästä asiassa saataisiin kunnollinen valmistelu, kunnollinen kansalaiskeskustelukin aikaan. Se lyhyt kokemus, mitä minulla on lääninhallinnosta, on osoittanut, että nämä liikennelupa-asiat on yksi vaikeimmista asioista. Niissä on hyvin vahvat intressit ja hyvin vahvat ristiriidat liikenneharjoittajien välillä. Aina silloin, kun on suurempia lupa-asioita esillä, tämä tulee esille. Ja toisaalta sitten kuljetusta tarvitsevan teollisuuden ja liikenneharjoittajien välillä näyttää olevan aivan turhan kärkeviä ristiriitoja, koska molempia tarvitaan silloin, kun tuotantoa harjoittaa. Eduskunta voisi olla aivan hyvä foorumi ottaa nämä kaikki asiat kerralla pöydälle ja ratkaista ne niin ja ratkaista vielä niin, että asiat voidaan sitten viedä päätökseen siellä, missä olosuhteet ja ongelmat tunnetaan. Sillä nythän tämä on ihan mahdotonta, kun tulee tämmöinen yhteenotto, niin kuin nyt tuli kauppa- ja teollisuusministeriön taholta, toimikunta iski tämmöisen valtin pöytään, että aletaan sitten antaa lupia kelle kuka vaan tulee anomaan. Se on toinen ihan mahdoton äärivaihtoehto. Mitä te sanoisitte semmoista tilanteesta, jos luvan saisi kuka vaan anoisi? No kyllä se johtaisi niin veriseen kilpailuun, että kyllä siinä tasapaino saavutettaisiin aivan liian suurten kustannusten kautta. Kyllä minusta tässä järkevämpi ratkaisu pitää löytää. Ja teistä tuntuisi silloin tämä lainsäädäntötie, eli tason nostaminen tänne eduskunnan säätämän lain tasolle? No se olisi ainakin keino saada asiat kunnolla pöydälle ja keino saada kaikki asiaa tuntevat tahot liikkeelle valmistelemaan ratkaisua tähän kysymykseen. Maira Kivistö, te äsken ihastuitte Pentti Lasasen musiikkiin. Ja muistan jostakin teidän haastattelustanne lukeneen, että tekin olette hyvin lähellä musiikkia ollut ainakin joskus elämässänne. Kyllä joo, koulupoikana soittelin tanssiorkesterissa ja sen takia tuo tuntui niin tutulta. Ja jotta se tuntuisi vielä tutummalta, niin me annamme teille, Maira Kivistö, musiikin opiskelija Kai Paalmannin vasta äskettäin ilmestyneen LP-levyn muistoksi käynnistäneen ja myöskin tämän meidän kirjan. Mä luulen, että Kaitsu nimmarin tuohon sitten pistää. Oikein paljon kiitoksia teille.
Meillä on täällä nyt mies Konginkankaalta. Konginkankaalta on tänne Viitasaarelle matkaa kuinka paljon? 30 kilometriä suurin. Ja te olette eläkkeellä oleva herrasmies nimeltänne Koivisto. Koivisto. Koivistolle tuleekin kova paikka nyt. Nimittäin Koivisto joutuu tämmöistä tilannetta ratkaisemaan. Lautamiehen, hänellä on Ruotsistakin kokemusta, te olette ollut sielläkin, äsken te kerroitte. Oli valtatie 4 tai mikä tää on, Jyväskylä-Toivakka. Tiedättekö mikä on Toivakka? Tunnetteko sen paikan? Kyllä. Joo. Kyllä, juuri. Ja oli käynyt niin, että tämä auto C oli pysähtynyt tänne etuajo-oikeutetuksi merkitylle valtatielle taajaman ulkopuolella. Ja täältä tuli sitten sininen auto B, henkilöauto, jossa oli tämmöinen perävaunu. Ja tää B lähti täältä, teki ohituspäätöksen, täytyy tää ohittaa tää C ja lähti tästä ohittamaan. Rekka tuli vastaan. Ja B ajatteli, että miten tässä nyt käy, ja ajoi kumminkin tähän C rinnalle ja kiireesti koukkasi tästä eteen, jotta ei olisi jäänyt rekan alle. Eikä jäänytkään, mutta kas kummaa tää henkilöauton perävaunu nappasi tuohon kiinni. Ja nyt me kysytään, että kenet te tuomitsette? Jaa. Ollaan taajaman ulkopuolella etuajo-oikeutetuksi merkityllä tiellä. Ja se on pysäyttänyt autonsa tänne ajoradalle. Ja täältä takaa tuli tämmönen tilanne. Onko vika C:ssä vai B:ssä? Ei saa kuiskaa, pojat. Sitä menettää kirja muuten, jos kuiskaa. Niin. Mitäs herra Koivisto sanoo? No kyllä minusta C on syyllinen siinä. C, koska oli pysäköinyt tonne. Joo. Nyt mä annan lisää teille tietoa. Sillä C oli pysäköinyt tänne autonsa ja pannut kaikki nämä flasherivilkut päälle. Edessä 2 ja takana 2. Ja C oli pysäköitynyt tänne autonsa sen takia, että täällä oli yksi auto tienposkessa odottamassa jotakin apua. Ei kolaria, mutta se oli pysähtynyt ja se oli täällä tien reunassa. Niin C pysäytti tähän ja pani vilkut päälle ja meni katsomaan, mitä tällä on. Ja näistä vilkuista huolimatta, niin tää lähti täältä ohittamaan ja ajoi ton kolarin. Muuttaako tää teidän kantaa? No, siinä tapauksessa hän olisi pitänyt jäädä, tämä rekka olisi pitänyt jäädä, Tämä? niin, B, Niin. olisi pitänyt jäädä sinne sen henkilöauton taakse. Odottaa siksi, kun rekka tulee. Niin, Kyllä. Se oli just näin, mutta Koivisto oli kyllä niin lähellä totuutta tuossa alussa, koska Koivisto lähti juuri siitä, että taajaman ulkopuolella etuajo-oikeutetuksi merkityllä tiellä ei saa ajoneuvoa pysäyttää tänne ajoradalle ollenkaan. Se on vietävä tämän viivan toiselle puolelle. Mutta tässä tapauksessa hovioikeus katsoi, että kun se oli pannut nämä flasherit vilkuttamaan, ja kun tällä C:llä oli perusteltu syy mennä katsomaan, mitä tälle kaverille oli tapahtunut, niin jätettiin C rangaistuksen tuomitsematta ja katsottiin, että C oli näillä vilkuilla osoittanut hyvissä ajoin, että täällä on tämmöinen tilanne. Siellä olisi vaan ollut aika onnettomuus. Ja sen takia P olisi täytynyt menetellä, niin kuin Koivisto sanoi, jäädä tänne ja antaa A täältä ensin tulla. Sehän on selvä nyt, kun kuultiin koko totuus. joo. Näin helppoa se on, tää tuomarihomma. Kiitokset käynnistä. Sitten mä ottaisin tänne, jos meillä aikaa on, mä ottaisin tänne vielä yhden henkilön, joka on oikein tyypillinen jalankulkija. Jalankulkija tulisi nimittäin palkituksikin. Mä otan herrasmiehen, nimittäin nyt on pikkujoulujuhla aika tulossa. Mä tarvitsen tänne yhden herrasmiehen. Te, joka istutte täällä näin kahden, tuutteko te? Just te. Ruskea paita, hienosti auki. Tässä on tämmöinen tapaus, on erään paikkakunnan keskusta, sanotaan nyt vaikka Viitasaaren. Ja täällä on 50 kilometrin nopeusrajoitus, ja täältä tulee auto, joka itsekin sanoi, että kyllä hän 60 tuli. Oli pimeä. Ja lähestyessään tätä suojatietä, niin hän yhtäkkiä huomasi kauhuksi, että tässä astuikin suojatiellä jalankulkija. Ajoradalle tämmöinen J, ja täräytti tähän jalankulkijaan, ja se jalankulkija lensi ja loukkaantui pahasti, lensi tänne asti. Ja auto saatiin pysähtymään tähän. Ja nyt on kysymys siitä, että oli 50 nopeusrajoitusalue, oli risteyksen jälkeinen suojatie, ja hän ilmoitti äänensä 60.
niin nyt kysytään, onko tämä teidän mielestänne syyllistynyt törkeään liikenteen vaarantamiseen vaiko tavalliseen liikenteen vaarantamiseen? Onko tämä teidän mielestänne törkeä temppu? Tulla 60 täältä, ajaa tässä suojatiellä jalankulkijan päälle ja saada sitten autosta tuohon pysähtyä. Törkeä liikenteen vaarantaminen on se, kun nostaa ilmeistä välinpitämättömyyttä toisten henkilöiden turvallisuutta kohtaan. Siitä saa ajokiellon aina. Mitäs sanoisitte? Jos te olette jalankulkija-asemassa, te olette menossa suojatiellä, tulee tämmöinen kaveri ja kovalla vauhdilla ajaa teidän päälle. Mitäs te sanotte? Se oli törkeä teko. Se oli törkeä teidän mielestä. Näin sanoi myöskin Kihlakunnan oikeus. Tuomitsi törkeästä liikenteen vaarantamisesta tämän, mutta kun mentiin hoviin, kun oli käynyt ilmi, että tämä jalankulkija J oli humalassa tässä toikkaroidessa, niin katsottiin, että vaikka tämä oli syyllistynyt ajonopeuden ylitykseen ja sitä kautta myöskin liikenteen vaarantamiseen, niin ei hänen tekonsa olisi kuitenkaan tässä jalankulkijaonnettomuuden kohdalla ollut törkeä, vaan hänet tuomittiin yksin teon tehdystä liikenteen vaarantamisesta ja ruumiinvamman tuottamuksesta, mutta ei törkeästä. Tyydyttäisikö tämä teitä, kun se oli humalassa tämä? Se oli päissään tämä jalankulkija. Se aiheutti ennalta arvaamattoman tilanteen tällä käyttäytymisellään tässä tilanteessa. Annatteko te hovioikeuden kanssa saman kannanoton? Tämä on vain sen takia, kun pikkujoulujuhla aika alkaa taas lähestyä. Ja kun on suomalaisella sellainen periaate, että joulujuhlista jaloina, pikkujoulujuhlista kontaten, niin tämmöisiä tapauksia saattaa tulla. Hovioikeus otti kuitenkin tällaisen kannanoton, että tuomitsi vaan tavallisesta varamattomuudesta. Mitäs sanotte? Katsoisin, että se on törkeä. Te katsotte, että se on vieläkin törkeä. Ja nyt, jotta te ette pikkujouluissa joutuisi huonoon seuraan tai mihinkään muuhun, ei tää ole semmonen, minkä vaimo pistää teille, kun te lähdette. Vaan tää on uusi, aika hieno heijastinsysteemi. Se voi ottaa, se menee vähän lihavammallekin, koska se meni mullekin. Ja nyt se voi ottaa pois sieltä, ottakaa pois, katsotaan miten se funktioneeraa. Noin, ja se menee rullalle ja rullataskuun. Ja taas auki, se onko patellavyö vai mikä se oli aikoinaan muodissa semmonen? Patella, eikö se ollut? Kokeillaan asiaa, meneekö se nyt omin, onko vaimo mukana täällä? Ei ole. Aha, meneekö tää vaimolle? Kyllä se menee. Saattais se mennä. Okei, hyvä. Kiitoksia oikein paljon käynnistä. Ja näin, arvoisat viitasaarelaiset, arvoisat televisiokatselijat, meidän aika on taas ummessa. Ja seuraavan kerran Salossa. Kiitoksia teille oikein paljon käynnistä ja hyvää pimeätä syksyä. Kiitoksia paljon.